tervetuloa BFF Tagin pariin. Tässä on mun besti Sara. Jee! Kuinka kauan me ollaan tunnettu? Aika kauan. Mä en kyllä tiedä. No, meidän matikka. Sanotaan 14. Niin, hyvä. Jep. Täällä tällöin. Mut me tavattiin ykkösellä ja me ollaan siitä lähtien oltu tekemisissä. Olemme olleet tekemisissä. Niin. BFF Tag, mikä se on? Siis me yritetään arvata juttuja toisistamme, että kuinka hyvin me tunnetaan toisemme. Vähän niin kuin mä oon kysynyt mun Instagramissa teiltä semmosia, onko se väittämiä vai kysymyksiä. Sara onkin näkynyt paljon täällä Tube-kanavalla. Koneissa esimerkiksi on aina ollut mukana. Me ollaan tehty esimerkiksi Halloween-karttiamaisteluvideo. Jos et ole käynyt katsoa sitä, niin kannattaa käydä katsoa se, koska se oli tosi hauska. No kiva, me ainut. No, niin varmaan. Siis me ollaan yritetty tehdä BFF-tagia joskus 4 vuotta sitten. Ja se oli ihan hirveen, että ei vaan sitä julkaistu. Joo. Me tehtiin silloin, kun oli animeko. Kuvattiin jossain ihan pimeässä nurkassa. Ai niin. Ja sit se oli niin pimeä. Onko sulla jotain pätkiä siitä? Toivottavasti ei oo. Tosi noloa. Se oli. Muista, että se oli tosi vaikea. Ja sitten me molemmat oltiin vaan sillä ja katsottiin kattoa. Ja sitten me kiinni. Kyllä kuvata tätä. Joo, nyt mä muistan. Okay. Niin. Tänään me tehdään best friend tag, koska joku koska halusi. Koska sä pakotat. Ei, kun katsojat pakottaa. Me istuttiin siellä nurkassa. Ja se oli ihan pimeet. No joo. Meillä oli semmonen taidekoulutaika, että me käytiin siellä aina, sitten mä tulin teille joka viikko. Siis eka luokkaa me oltiin samassa koulussa, toka luokkaa mä menin toiseen ja kolmannen sä tulit sinne. Jep, seurasin sua. Kioon päästiin samalle luokalle ja Irinakin oli samalla luokalla, niin silloin meistä tuli semmoinen trio ja me tutustuttiin kaikki sitten paremmin. Vaikka Irinahan oli meidän yläasteella, mutta me ei vaan niin, me ei oltu hirveästi tunnettu sitä. Niin vuosi ollaan oltu tälleen eri niin kaupungissa. Ei nähty lukio vähän harvemmin. Ne. Tunnetaanko me enää toisiaan? Me kaikki asiat on muuttuneet. Siinä oli sekava aloitus, mutta kyllä te ymmärsit. Oi, mä sain! Luka tulee, sori. Nytkö alkaa? Nyt aloitetaan lempi lastenohjelma ja siitä sit hahmo. Eli mä arvan sun ja sä arvat mun. Tää onkin vähän hankalaa. Mä tietysti tykkään monista lastenohjelmista. Mutta mulla on semmonen yksi tietty lempari. Mä uskon, lempari, että sun lempari on se Avatar. Joo. Niin. Mikä on lempi hahmo? Niin, se onkin Zuko. No joo, koska siis mä en oikeastaan tiedä, mikä niistä olisi mun lempihahmo. Niin mä ajattelin, että sulla ei mun mielestä et se vahva. Zuko on kaikista ei, eniten, en jos pystyis. Se apua mä muistin nimeen, se kiel, top. Niin, top. Sekin on ollut top. Sulla on pizzapossu. Ei! Oh. Mulla on joku juttu pizzapossu silleen. Se on hyvä. Mut sä puhut pizzapossusta paljon. Mut ei siinä ole mikään juoni. Kyllä mä tykkään enemmän kaikista muista. Niinku witch. Witchit ja Winks. Mut Winks on parempi kuin Winks. Niin munkin mielestä. Niin, Witchestä Irma. Okei, se on aika lit valinta kyllä. Mikä lemppari Gretsch-hahmo mulla oli? Jade. Se Shash. Mä saan ainakin pisteen. Sais mä pistettä? Otan nyt joku puolikas. Okei, puolikas. Sä tiesit kumminkin ne mun lempi Witchit ja Winksit. Ne on kyllä. Meillä oli hyvin vahvoja lemppareita. Winksi oli Stella. Kyllä. Mä olisin mikä sen nimi oli. Joo, muistin sen nimen. Mut kyllä me eniten leikittiin Witchia. Ja sit ehkä Witch on se, kun me oltiin ekalla, kun me tavattiin. Niin, me vähän niinku tavattiinkin sen merkeissä. Niin, koska me leikittiin mun mielestä aina Witchia ekalla. Niin, me oltiin aina niinku välkältä ja sit meillä oli kunnon semmonen Witch-poppo. Meitä niin oli just sopivan määrä silleen, että jokaisen oli oma hahmo. Ja se oli silloin just se juttu. Silloin me katsottiin ja silloin me kerättiin lehtiä ja kaikkea. Tää mitä löytyy. Yhdistävä muisto. Witch on kyllä kiva. Mitä tekee vapaa-ajalla? Sä makaat, sä kyllä ja räplät kännykkään, katot telkkariin ja pelaat, jos sun kone toimii. Mun kone toimii, mun netti ei vaan nyt ottaa. Okay. Konehan on just ostettu, hyvä kone. Se yhdessä kohtaa pelasit ihan hirveästi Simsia ja sitten se pelasit Overwatchia. Mutta nyt sä et oo varmaan niin tehnyt, kun ei netti toimi. Onks se Simsia? Joo, mutta en mä hirveästi oo nyt pelannut. Nyt, mitä mä oon nyt tehnyt? Mites sä oot nyt tehnyt? Nythän mä oon ollut vähän urheilullisempi. Oho. Mä oon kattonut paljon sarjoja. Joo. Eli aika koreasarjat siellä tulilla. Niin. K-draama, kovalla kulutuksella. Sainko pisteen? Sait. Jee! Ja sä vapaa-ajalla, niin säkin sä sometat paljon, katsot videoita. Musta tuntuu, että katsot enemmän videoita kuin jotain Netflixiä ja semmosia. Enemmän mä varmaan. Siis mä en oikeastaan Luka aina kattoo jotain, sit mä katon sivusilmällä sit vierestä. No pelaan Tukakkaa ja Overwatchia. Eli noin on se vähän niinku, että mikä on mun vapaa-aikaa, koska niistä mä just tässä
Ensimmäisen mulle tuli mieleen niin vapaa-ajalla, minä editoin, mutta eihän se ole mun vapaa-aika. Se on joka katsotaan Netflixiin. Mä oon tää sängyssä. Joo, sä et piste. Juu. Kaunista. Lempipeli nykyään tai nuorempana? Eli varmaan molemmat. No kyllä lempipeli on ollut. No oikein. Haluaisi tai kysymyksiä. Niin, äsken oli kysymys. Niin no siis mä kerroin, että sun lempipeli on Hogwarts. Niin, sunkin. Niin. Mut menneisyydessä taisi olla Sims 2. Niin, me ollaan pelattu sitä yhdessä meillä pleikalla. Niin, kun Super Mario. Niin, no se nyt oli. Se ei se oikeastaan peli no, mun ei, mielestä. Ei olekaan. Mut kun Super Mario. Mut se nyt oli ainakin. Me siellä nyt vietettiinkin aika paljon aikaa. Mut se Little Pet Shop Online. Mun mielestä se on aika hyvä. Mua ärsyttää, että sitä ei enää sitten ollut. Se vaan niinku pistettiin pois sinun niin, ei enää tee mieli pitää sitä pystyssä. Se on semmonen eka meidän peli. Joo. Mä voin yrittää etsiä tälle jotain klippiä, mitä se näytti. Se oli ihan paras. Vaikka siellä ei pystynytkään edes chattaamaan. Siinä oli niinku valintoja, niin. Mitä sais sanoa. Mikä mulla oli lapsena. Niin. Mitä mä pienenä pelasin? No sä pelasit ihan ehkä noista ihme trollipelistä. Joo, se oli ihan wow, sä muistit, että se oli mun eka peli. No, se just jossain videossa puhuit siitä, mutta mä kyllä muistan, että mä oon aina puhunut siitä. Se oli se Hugo-peli. Niin se. Mä muistan, että mä en hirveästi kyllä tykännyt siitä pelistä, mutta se oli ainoa mikä oli. Mut siis mun lempparipeli nyt. Se ei ollut Sims pienenä. Se taisi olla. Se oli kyllä kiva. Mäkin, ja sit Nintendogs oli niin kyllä aika. Muuten ei. Little Pet Shop. Niitä on nyt kyllä niin monta niitä pelejä, että no niin. Kauhean gameri ollut jo silloin. Little Pet Shop peli gamer. Minecraftia mä pelasin silloin ja paljon. No kun tää on vähän, mikä lasketaan nyt pieni. Mun mielestä mä olin aika vanha, kun pelasin Sims. Noin ollut. Aivan oli jotain. Otetaan tosta vaan yhdet pisteet molemmille siitä uusimmasta. Miten tapasitte ja milloin? Me varmaan tavattiin siellä iltapäiväkerhossa. Mä muistan, että sä oot puhunut jotain siitä, että sä aina jouduit olemaan mukaan, kun mä olin viimeinen siellä. Mä oltiin aina viimeisiä siellä, ketkä tultiin hakemaan. Niin me ei ollut aluksi yhteisiä kavereita. Tai me ei ollut siellä kavereita. Ei ollut samalla luokalla. Mut sitten mut aina haettiin vikana. Mutkin haettiin. Me oltiin siellä aina viimeisiä. Niin aina, me välillä mä joudun ottaa ulkona, että kun äiti niin teki niin töitä Helsingissä, niin sitten. Me oltiin siellä, kun ovet oli jo kiinni. Niin, me oltiin siellä ulkona. Mä seistiin kyllä jossain kurahaareissa. Ja sit pari kertaahan se oli silleen, että meidän äiti vei sua. Niin. Kun sen mielestä olet niin säälittävän näköinen, kun sä olit semmonen pieni ekaluokkalainen, joka lähti. Se oli vähän semmonen keskustelu. Ei oteta pistettä niin siitä kummallekaan. Niin. Milloin ekan kerran käytiin meikkiä? Joo. Niin. Seiskaluokalla. Taas. Koska siis me stalkittiin toisiamme, että kumpi aloittaa ensin. Niin. Koska se oli hirveän pelottavaa aloittaa se meikkaaminen. Ja me molemmat vähän tuomittiin, jos aloitti meikkaamaan, niin. Koska ei saanut liian nuorena aloittaa. Mutta se oli noloa meikata. Niin, se oli noloa meikata. Tuntuu, että sehän olisi yleensä niin, että on noloa, kun ei meikkaa. Niin. Mutta meidän mielestä se oli noloa, että meikkas. Niin, se oli niin. Kuin me paljon puhuttiin siitä, että ei tarvitse käyttää meikkiä, niin. Kun on luonnostaan kaunis. Mä katson niitä kuvia silleen, joo. Mä muistan, että ekana laittoi vähän ripsiväriä kouluun. Mä muistan, kun mä huomasin niin. Sen. Sitten mä olin silleen, onko niin. Sulla ripsari? Ja mä nolotti sen. Mä olin niin, sit sä olit ihan parikin, se toi se huomas. Ja sen jälkeen mä niin kuin yhtenä päivänä vaan pum, aloin käyttää meikkiä. Muistatko? Sitten mulla oli ne semmoset ihan hirveet kaivat. Etkö sä nyt heti vaan? Oikeesti aloin. Mä muistan, että mä olin silleen, okei, tästä päivästä lähtien minä käytän meikkiä joka päivä. Ja sit mulla oli ne hirveet kaivat siitä lähtien. No, mä olin aika naturalaina. Mä en ikinä ole tehnyt semmosia pieniä meikkejä vaan. Mä olin mun mielestä yläasteen kyllä aina, että mä tein vaan peitepuikolla ja ripsivärillä. Kato, se oli niinku, että okei, Sara käyttää ripsaria, mä voin nyt pistää ne kajalit tälle. Toikin oli vähän semmonen, että molemmat ties. No pistetään siitä nyt muuten vaan piste. Kengän numero. 3940. Joo, oikein. Sulla on 39. Niin kun mun opettajalla oli pienempi jalka kuin mulla, niin mä olin silloin pienenä ihan silleen. Missä? Ala-asteella? Niin kuin ala-asteella. Me oltiin menossa luistelemaan. Ja sit sillä oli pienemmät luistimet kuin mulla ja mä olin siinä silleen. Niin kun toi on aikuinen ja mä oon vielä lapsi ja sit mulla on vielä isompi jalka kuin sillä. Pitää pysyä pystyssä. Niin kai sitten. Lempi biisi. Tällä hetkellä. Niin. No aika vaikea nimetä, mut mä tiedän, että tykkäät siitä ihme Dance Monkeys. Ihan hyvin sä osasit sen nimetä, se on sen biisin. Ja sitten se, mitä mä just kaupas kuulit, minkä nimen mä muistan. Se on se joku TikTok-biisi. Niin, TikTok-biisiä mä kuuntelen kyllä aika paljon. Se on niinku genre. Mä en tiedä niitten korea-biisien nimiä.
Kyllä mä tunnistan niinku joitain, mitä sä kuuntelet sit, kun me ollaan jossain vaikka K-pop-parteissa, niin mä oon silleen, hei, tää on se biisi, mitä sä kuuntelet. Mut en mä nyt nimiä muistaa. Tää on. No niin. Se, no niin näitte, niin se on hyvä. Siis se nyt on semmonen, mikä mä ajattelen, että se tulisi sieltä, mut en mä, niin juu. Okay. No, siitä oli piste nyt sulle, paljastui tämä, että kuuntelen nyt K-poppia pelkästään. Sitä kysyttiin muuten, mutta tässä ei niinku hirveästi kysymyksiä, mutta kuunteleeko jompikumpi teistä K-poppia? Niin mä olen... Mitkä on toistenne syntymäpäivät? 9.9. Ja 7.3. Mm. Eli sulla on kohta yli huomenna. Lauantaina. Vanhenen. Yeah. Mä oon tehnyt tästä viikosta myös My Week-videota. Ja voitte käydä katsoa sen tuolta, niin siinä näkyy myös vähän tätä meidän syttärimeininkiä, mikä täällä oli. Milloin minulla oli ensimmäinen kunnollinen suhde? No, Luka. Niin milloin, ei kuka? Niin, se on vaikeaa, menee aika. Mä tiedän, siis se on niinku 2019. Kesällähän, 2019 kesällä me oltiin jo, asuin Lukan siellä kämpässä. Ei, ja me oltiin kesätöissä Puhalassa. No 2018 loppuvuodesta siinä. Siinä syksyllä. Niin. 2018. Kataan, niin, menee nopeasti. 2016. 2015 vai 2016? 17. Okei. Koska mun mielestä mä olin 16. Mäkin muistelin, että sä olit 16. Mm. Okei, jotain sinne. No, joo, no niin. Toisen lempi, eläin ja väri. Eli molemmat väri ja eläin. No nyt sä oot ainakin tykännyt siitä semmosesta turkoosin vintuvihreä. Mm, no nyt se on kyllä, vois sanoa, että se on ja tällä marsu. Hetkellä. Marsu. No kai. Eläin. No. Marsut tietenkin on lähellä sydäntä. En mä tiedä, mulle tulee mieleen marsut. Niin siis en mäkään osais sanoa ehkä, mikä on nyt yksi. On marsut kyllä aika kivoja. Mut silti mulla mä tykkään pupuista. Ja sulle mä sanon kuitenkin liila. Yllätys. Ja sit mä sanon panda. Miten sä tiesit noin? Panda on ollut kyllä mun lemppari vähän aikaa. Koska mun mielestä koira oli liian tylsä. Vaikka se on oikeestaan varmaan mun lemppari, mut mä oon ollut sinne erikoisempi panda. No, en ehkä niinku halua mitään marsu. Marsu on söpö. No niin on. No sekoja. Marsut voittaa hamsterit 100-0. Lempi vuoden aika. Kesä. Juu, kyllä. Ehdottomasti. Kyllä, no, varmaan. Siis kyllä mä sanon kesä mulle ainakin, mut sit sulle. Marsut. Siis ku... Et sä tiedä itekään vai? No se on vähän sellainen häiväinen, mutta kyllä mä uskon, säkin... että se on. Onko se talvi? No, kesä se on niinku kesä se on. Koska mä ajattelin, kun sä itse puhuttiin joskus, niin sä puhuit silleen, että sä tykkäät talvesta, koska mä on nättiä. Mä tykkään talvesta, mut nyt niin ei ollu nättiä. Mä en ole ihan varma sitten, et... Se ei oo mun lemppari kuitenkin. Sitten mulla on puolikas. Joo, puolikas on hyvä. Milloin eka kertaa maistui toisen tekemä ruoka? Pistit pannulle ja lämmitit jotain nuudeleita. Se oli hienoa ruokaa mulle. Niin, en mä oon kokannut, mä olin varmaan kellekään. Onko? On varmaan. Ehkä kerran. Onko? Oi vaan, mä oon Lukalle kokannut. Niin, mitä? Minä en ole muistanut. Ah, luulin, että en oo. Okei, okay, hyvä, että sä korjasit. Sä et oo maistanut mun ruokaa. Mä oon kokannut nuudeleita. Niin. Mun en mielestä se oli hirveen hienoa silloin. Tietysti. Oikeesti? Oikeesti. Mä olin asio. Sulla on ihan nuudeleita. Mut joo. Sä et oo varmaan mun ruokaa maistanut. No niin, nyt sä voit tehdä. Ei, kun Luka tekee. Eka maa, missä on käynyt. Onks sulla Espanja? Joo. Espanja. Norja. Ja Turkki. Turkki? Tai sit se on Kanari. Et sä itekään tiedä. Mä en ihan varma kummas mä olin eka. Aha, okei. Et sä kyllä tosta voinut sä pistätä. No en kyllä tiennyt. Inhokki herkku. Mikä on en inhokki herkku? Tiiäksä, en mä tiedä sun. En mä tiedä sun. Mä oon ensimmäinen, että mä tiedä. Salmiakki. Niin, salmiakki. No niin. Ei mulla varmaan oo sellaista. Eiks sulla oo? Varmaan. No mä olisin, suklaa on semmonen, mistä sä et niin hirveesti tykkää, mutta ei sekään oo paha. Missä on sisällä jotain hirveetä? Niinku semmonen tosi hömpö suklaa. Mahdollisimman tahmeen. No, saaks mä sit puolikkaan hömpö suklaa? Tää on vähän. Sä oot selkeästi johdossa. Milloin ekan kerran aloitit harrastuksen? Mikä oli toi sen ensimmäinen harrastus? Oisko se nyt joku baletti? Tai joku tanssi? Se taisi olla... Mä olin niinku sanomassa, että joo, se hip-hop, mutta se taisi olla baletti. Koska kaikki on harrastanut balettia. Minä. Kaikki on harrastanut balettia joskus. Onks sulla sit telinen voimistelu? Joo. Oi vau, mä tiesin. Mä aloitin sen 4-vuotiaana. Niin mäkin mietin, että se oli aika nuori. No tosiaan oli kysymys toi milloin, mut...
Ai en niin. Mä kyllä tiedä, harrastinko mä tai vauvaa. En mä edes muista, milloin mä aloitin sen silloin, jos se onkin tosi pienenä. Milloin Namika Links avatti YouTube? Kuvaamisen. Kuvaamisen. Kuutosluokalla. Ei, olit sä yläaste? No, niillä mailla menneen sai 7-luokalla, 6-luokalla. Joo, 7-luokalla. Kuinka monta lemmikkiä Saralla on ollut? No niin, ne kaikki marsut. Nyt tää kuulostaa siitä, että mä olisin tappanut mun marsut. Eikö se ole ollut niin paljon mulla marsuja? Mulla on ollut yli 10 vuotta marsuja. Niin, siinä on. Jos yksi marsu elää, kuinka paljon yksi marsu keskimäärin elää? 5. 2 sieltä mä en muista. 2 ne sileet. Ja sit tuli 3. Sit tulikin 12 marsua. 14. 14 koska marsua. 12, mut nyt nää meidän nykyiset 2. Ai, mä otin ne kyllä mukaan, että mä unohdin jostain välistä niin, jotain. Lempijäätelö. Sanotaanko jäätelön maku? Niin. Mahdollisimman paljon suklaata. Aika paljon suklaata kyllä, niin kuin kaikki suklaa mikä löytyy. Mikähän on sun lemppari? Olisiko ihan vanilja? Ei. En mä tiedä. Sä tykkäsit aina amppari mehujäistä. Joo, no siis mä en tykkään kyllä enemmän mehujäistä kuin... Niin, mäkin mietin, että sä aina syöt mehujäistä, ja hän syöt jätski sitten. Onko se makumehuja? Mä tykkään mansikkasorbetista, se on ihan... Okei, okay. No lasketaan, että mä en saanut pistettä, mutta sä saat vahvasti. Ja sit tiikerijätski on hyvä. Lopputulema on... Että sä voitit kyllä aika selkeästi. Ei tarvi laskea, kun näkyy. Ei niin. Mistä näkyy tässä, mutta sä voitit? Mitä palkinnoksi? Sä saat halin. Sä oot paras kaveri. Asua. Niin, mä en saa halin. Käykää seuraa Saraa Instagramissa. Semine. Ja joo. Me nähdään seuraavassa videossa. Ja silleen. Me. No, heippa. Hei.